Martta on tehnyt lupauksen, että se ei kitise enää ja kiukuttele. No sama asia. Mä lupasin Martalle jäätelö, että jos kaksi kuukautta. Joo, ja Makelta ja teidän äidiltä kysyy, että onko tää toteutettu. No onks tää vielä, tästä on nyt 3 päivää, niin onks tää vielä onnistunut? Seuraavan kerran, kun mä näin Martan tämän videon kuvaamisen jälkeen, niin se rupesi kiukuttelemaan mulle ensimmäiset sanat, että sä tulit pilaa tämän radan, koska ne ui sinne puolia, niin Martta hävisi sen jäätelö. Ei kestänyt kauaa, mutta takas videon pariin. Okei, mä kerron Martalle samalla tämän päivän vlogi-aiheita. Nää on tosi mielenkiintoinen vlogi tulossa, nimittäin ootko Martta miettinyt, miksi farkyllä ei saa uida kisoissa? Ne on todennäköisesti kielletty sen takia, kun ne on niin nopeita. Niin tänään pistetään testiin. Mulla on täällä mukana farkut, että kuinka paljon farkuilla uiminen vaikuttaa mun 25 metrin vapaarin aikaan. Elikkä, eka mä uin täällä perusuikkareilla ja otetaan aika. Sen jälkeen kokeillaan farkuilla, että pääseekö farkuilla kovempaa kuin... Mitä Martta veikkaat? Parantuuko mun aiku, kun mä pistän farkut? Ei, kun sä oot uinut yhden piikin, sä oot niin vanha, että se niinku... Siet on kaikki voimat! Tää voi olla hyvin todennäköistä. Ja sit mulla on vielä kolmas, millä mä uin sen piikin, spesiaali. Elikkä tällainen todella vanha koko puku. Tää on Euroopan mestarilta ja Euroopan ennätyksen entiseltä haltijalta Jere Hoorilta saatu koko puku. Ja katsotaan, mikä ero on uida koko puvulla, farkuilla ja treeniuikkareilla. Katsotaan, miten vaikuttaa aika. Miellä on täällä uusi uikkari. Wow! Very cool! On värikäs. Mitkäs ne on? Mikä uikkari toi? Mä poistan. No niin, lyhyt verran tehty, ei muuta kuin ruvetaan rokkaamaan. Eka vedetään perustreeniuikkareilla ja sen jälkeen farkuilla. Mitä veikkaat, paljon farkkuja ja sanotaan vaikka perusuikkareiden ero piikin vapaarissa? Vapaarissa, mutta pystyt se vähälle sekuntiin puristamaan. Vähälle sekunti erolla, okei. Okay. Sekunti voisi olla sitä luokkaa, mitä se... Mut mielenkiintoista nähdä, että paljon siitä astuu. Voi olla vähän outo olo uuja. Mitäs Make veikkaa? Paljon mun aika hidastuu treeniukkareista piikin vapaarissa, kun mä pistän farkut jalkaan ja uun piikin vapaarissa. Kaksekka. Okei, Mikko veikkaas 1 sekka. Mä sanon 1,5, mä oon siinä välissä. Okei, normiukreilla 9,8. Joo, 9,8 oli aika. Katsotaan mitä käy, kun mä pistän farkut jalkaan. Näköinen toi nousi tuolta altaasta. Se ei vaan mennä loppuun ikinä. Mun jalasta ei ollut mitään hyötyä.
vaan jatkuu ja jatkuu. Mä vaan, kun mä yritän potkia, niin oli vaan niinku jalat vankilassa. Mä täällä on, ei mitään, mikä ihme, että on Suomen parhaimpia valmentajia all time. Ja iso haulis. No niin, tätä viimeistä varten pitää saada mies kuivaksi, koska tällaisten koko pukujen pukeminen on aika vaikeeta märkänä, niin kuivatellaan hetki. Ja monet ei varmaan tiennyt, mutta ennen 2010 vuotta miehillä oli sallittu tällaiset koko pitkät uimapuvut, mitkä oli tosi kumisesta materiaalista tehty, niin hylki tosi paljon vettä ja kellutti. Mutta sen jälkeen säännöt on muuttunut ja nykyään on sallittua pelkästään sellaiset polvipitkät, eli lantiosta polveen ulottuvat uikkarit. Niin tääkin on siis kielletty kisoissa nykypäivänä. Tää kyseinen puku, mikä mulla tänään on, niin tämähän on varmaan yli 20 vuotta vanha. Tää on siis Jere Hordin vanha puku, minkä mä oon saanut siltä. Ei todellakaan mistään parhaasta päästä, mutta katsotaan, onko sillä vaikutusta mun uintinopeuteen. Elikkä normiukkareilla 9.8, farkuilla 11.7, vanhalla kokopuvulla. Katsotaan miten käy. Sanotaanko, ei ollut freesinä enää? Häh? Ei ollut freesinä enää. Niin. Hyvä, että mä pääsin starttiasentoon. En mennyt jousta. Joo. Kiristääks toi? Ehkä eniten tästä. Mun tissit purhaa yli. Aika lame. Kymmenyksellä vaan parantui. Tää on kyllä niin vanha, että plus tuntui tosi omituiselta. En mä niinku vaan, mä silloin aikanaan olisi pystynyt uimaan puvuilla, mutta mä en ikinä uinut, kun mä en vaan tykkää, miltä tää tuntuu. Se huomasi heti, kaikki tuntui niin erilaiselta. Että ei haittaa yhtään mua, että näille ei saa enää uja, mutta mä olisin oottanut kyllä, että se olisi parantunut enemmän. Mm. Ehkä mä oon vaan hyvä pikku uikkareilla. Niin, ja sä oot tottunut uimaan niillä, niin. Jos sä et kerta tykkää. Joo, ja sitten toi, että piti odotella, että kuivuu ja kaikki, niin siinä meni niin paljon aikaa, että sitten huomasi, että olis mennyt ehkä käydä uimassa tämän kanssa pikkusen ja lämpää uudestaan. Se on kiva, että päivittävän paljon. Entä? Kiitos meidän kuvaajalle, Mialle. Kiitos. Avaatko meidän puvu? Mut joo, Martta oli oikeassa, vanhus hyytyi, niin aika parantunut. Plus 20 vuotta vanha puku ei ollut ehkä ihan paras, mutta se oli sellainen pikku testiblogi.
Ollaan jumis. Kiitos Korppu, että katsoit video. Me nähdään ensi jaksossa. Moikka! Okei, mä kerron tässä Martalle samalla. Oi vitsi, tää heilu.